Iltaa. Mun nimi on Mikko Luomala ja tää on tietysti hyvin myöhäinen video tänään. Huomenna on tosiaan ensimmäinen presidentinvaalien äänestyspäivä. Mutta miksi mä nyt puhun näin myöhäisessä vaiheessa presidentinvaaleista? Ihan siitä syystä, että saadaanko me tähän maahan semmoinen presidentti, joka ajaa koko Suomen etua ja pitää Suomen puolia ulkopolitiikassa. Ja keitä vaihtoehtoja sitten on, joka pystyy edustamaan koko Suomea. Varmasti löytyy presidentti, joka edustaa jotain porukkaa ja osa pystyy samaistumaan heihin. Se on kuitenkin Suomen kannalta hyvin tärkeä asia, että löytyisi presidentti, joka pystyisi kommentoimaan asioita kohtuullisen puolueettomasti, koska hän on kuitenkin viimeinen arvojohtaja tässä maassa, joka sitten näyttää suuntaa, kun ei ole arvoa, mihin löytyy ratkaisua. Ja suurimmat häviäjät sitten Suomessa on me tavalliset ihmiset, jos ei tähän maahan saada semmoista keulakuvaa, joka ajaa Suomen uudistukset. Me voidaan jatkaa sitä polkua, että Suomi ottaa lisää velkaa, että Suomessa ei tehdä talouteen korjauksia. Suomessa ei tehdä niitä valintoja, mitkä tehtävät kuuluu valtiolle ja mitkä sitten pitäisi ihmisten itsenäisesti järjestää. Tietenkin kaikista pitää huolta, mutta meidän pitäisi myöskin löytää ne keinot, miten me selvitään tässä globaalissa maailmassa. Ja tällä hetkellä esimerkiksi Itä-Suomen tilanne on äärimmäisen heikko. Siellä menee monella yrityksellä todella huonosti. Ja myöskin täällä pääkaupunkiseudulla osa yrittäjistä varmasti tietää sen oman taloudellisen ahdinkonsa jo. Puhumattakaan normaaleista työssäkäyvistä ihmisistä, jotka menettää työnsä, kun yrityksiä menee nurin. Ja sitten myöskin nämä turvallisuuteen liittyvät haasteet. Niiden korjaamiseksi on tehtävissä asioita, mutta siinä pitää kuitenkin pitää maltti, ettei lupaa liikaa, koska turvallisuusongelmat on vanha asia ja vielä ei ole löydetty maailmaa, jossa ne olisi kokonaan poissa. Koska valitettavasti se uhka tulee ihmisistä sisältä ja sen poistaminen on hyvin vaikeata. Ja näitä uhkakuvia luodaan tässä maailmassa ja ihmisiä sitten sanotaan, että teidän pitää valita puolenne. Käytännössä ne puolet myöskin valitaan, kun ei tehdä asioille mitään. Ja tämä näistä presidentinvaaleista. Huomenna on tärkeä päivä ja huomenna voi vaikuttaa. Ja uskoisin, että jotkut ihmiset haluaisivat jopa vaikuttaa niin, että he antaisivat miinusäänen tai laittaisivat ruksin ruutuun, että mulle ei yhtään sopivaa vaihtoehtoa. Mutta nämä kaikki on muutettavissa. Ne tulevat johtajat nousee kuitenkin kansan riveistä ja kansan riveistä löytyy se viisaus. Sieltä tulee ne huippuosaajat, lääkärit, huippu-urheilijat, tutkijat ja luovat ihmiset. Meidän tulevaisuus on meidän kaikkien varassa. Ja nyt pitää ottaa askelia sopivien johtajien löytämiseksi huomisen jälkeen. Kiitos, että jaksoit kuunnella.